Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt onkin vähän ollut taukoa videoista, ei ole tässä kerennyt kauheasti touhuaan tämän kanssa, eikä nyt muutenkaan kuvaileen oikein mitään. On ollut vähän paussia, mutta tehdään nyt välillä jotain, kun tässä on aikaa tehdä. Sitten viime videon, niin mä oon käsitellyt nää vanerit tuolla saunasuojalla. Sitten mä rakensin tuohon tuollaiset kotelot noiden pyöränkoteloiden päälle. Ne on siistin näköiset ja niin edespäin. Näille nyt en oo tehnyt vielä mitään, mutta niillä nyt ei hoppua ookaan. Sitten ton väliseinän, niin siihen mä tein nyt tollaset kolot tosta, niin kuin, että tästä kuljetaan sinne sänkyyn. Niin arviolla, että mihinkä kohtaan se nyt sitten tuleekaan. Sitten tonne alas luukun paikkaa, mistä saa sitten lastata jotain pidempää romoa, jos haluaa. Niin edespäin. Ei tuolta nyt mitään järin isoa mahdu, mutta mä ajattelin sitä silleen, että mä en viitti kauhean ylös nostaa jos mun täytyy tehdä tähän jotkut askelmat, mistä sinne saa kiivettyä sitten tonne sängylle, kun se nyt on kuitenkin ton verran korkealla, ettei sinne nyt ihan tosta yhdellä jalalla loikata vaan, niin tai ainakaan minä en loikkaa. Niin se on sitten tukeva, että siinä ei ole mitään luukkua sananoiden varassa tai muuta, mikä sitten pettää siitä alta. Sitten tuolla jääkaappi tuli 85-litrainen tollainen kompressorikaappi, missä on 10 litran pakkaslokero tai pakastelokero ja niin edespäin. 12 volttinen. Taitaa toimia myös 24 voltilla. Sitten tuli myös tuossa pyörän takana niin toi suihkuallas. Se on toi on nyt 90 senttiä kertaa 90 senttiä. Ja sen kokostahan ei pitänyt tehdä, mutta toi oli sellainen, että sitä voi leikata. Se on siis muovia, niin sitä voi leikata, niin mä voin leikata siitä sitten tonne sen kokoisen kun haluankaan loppujen lopuksi. Niin otin nyt tommosen. Katsotaan sitä sitten joskus, että minkälainen siitä tulee ja minkä kokoinen siitä tulee. Nyt on hyvä, kun mulla on tuo jääkaappi olemassa sun muuta, niin mä voin sit mallata tarkasti että miten tonne jää tilaa mihinkäkin kohtaan, just jos sitä pöytäryhmää ja istuimia sun muuta ajatellen. Niin on kaikki palikat olemassa, niin se on vähän helpompaa hahmottaa aina kun päässään pelkästään. Mutta tällä videolla tarkoituksena olisi katsoa vähän vesijärjestelmää tuohon, niin mallailla näitä tonne paikolleen. Eli tähän tulee 80-litrainen toi vesisäiliö ja sitten 10 litran toi tollainen minivaraaja 1500 wattinen lämpöiselle vedelle. Ja sitten tossa on Livevevorin pumppu, mitähän tossa oli tuotto, jotain reilu 10 litraa minuutissa. Siinä on säädettävä paine, ja siis painekytkimellinen, ettei ole mitään, että hanoissa olisi kytkimet tai mitään sellaista, en todellakaan hala. Sitten auton kylkeen tällainen täyttöpiste, siitä sille letku tonne säiliöön, sinne mulla onkin jo täyttönippapaikka laitettuna. Ja sitten letkuiksi ajattelin laittaa, tää on siis paineilmaputkea tällaista muovista. En muista mitä muovia tää tarkalleen on, mutta on näistä nyt tuollaisista paineilmaputkista tai letkuista kokemusta jonkun verran, niin mä uskoisin, että noi toimii tässäkin ihan hyvin. Ja sitten niille tällaisia push-konnektoreita. Eli se vaan tökätään tonne se letku ja sitten se voidaan vetää sieltä myös pois sille, että toi lukitussalpa vedetään pois ja sitten toi painetaan pohjaan ja vedetään letku pois. Niin ne on sellaista aika yksinkertaiset käyttää. Ei ole mitään helmiliitosjuttuja tai sellaista tulossa. Sitten, mitäs vielä? No sitten vielä yksi juttu tähän liittyen, niin tässä on tällainen ultraäänianturi, eli tää mittaa veden tasoa ultraäänisensoreilla, tossa noin 2 kappaletta.
Ja se olisi tarkoitus laittaa, mä oon tehnyt tähän reijän sille jo valmiiksi, niin tohon noin. Ja toi on sellainen, että se ei tarvi kuin käyttöjännitteen 5 volttia. Ja sitten se liittyy Zigbee-verkkoon. Eli tonne autoon tulee Zigbee-verkko ja sitten jotain laitteistoa siihen verkkoon, muun muassa toi. Ja tosta mä voin ottaa sen veden tason johonkin näkyville, että paljonko on vettä tankissa jäljellä. Tossa tuo lukee muistaakseni 4 metriin asti, että pitäisi riittää tohon säiliöön kyllä ihan vallan mainiosti. Ja se on täysin parametroitavissa, että niinku se skaala tai asteikko, että missä senttisyvyydessä ollaan nollissa ja missä sitten täynnä ja niin edespäin. Katsotaan mitä siitä tulee sitten joskus kun päästään sinne asti. Ei varmaan ihan hetkeä vielä. Mutta sellaisia pikku älyjuttuja nyt ainakin tulossa. Ei tarvi mitään johdotettavaa vastusvirityshommaa tehdä. Mä en perusta sellaisista yhtään nykypäivänä kyllä. Mutta ne olisi tarkoitus mallailla tohon noin. Ja voitais sitä ennen ottaa tästä ehkä nämä sänkysysteemit pois, niin mä kolistele päätäni sinne koko ajan. Ja sit vois ehkä laittaa myös ton väliseinän itse asiassa tonne hollille valeeseen kiinni, niin on sekin siinä sitten. Niin. Läpivientiähän mä nyt en viitti tässä laittaa, kun kelit on mitä on. Auton kylki on ihan märkä, niin laitellaan ne sitten joskus keväällä. Mutta tästä näin jostain reikä läpi ja sillä hyvä. Joo, ei kai siinä. Ruvetaan hommiin. Saa joskus jotain aikaiseksi. Käydään vilkaisemassa tuota väliseinää vielä tosta. Siinäpä se. Tää nyt jää vähän huonosti kyllä tästä. No tää nyt on vähän vänkyrällään tää levykin, mutta tän pitäisi siis tulla tohon ihan tasan tohon reunaan, mutta no kyllä se siihen menee, kun se tänne mulla oli tarkoitus, että mä teen tänne taakke sen sellaisen tuen tohon vielä ja voi ruuvata sit siihen vaikka kiinni. Sitten se on tossa just reunalla. Mä halusin, että tähän ei jää mitään niinku kynnystä, mutta ei nyt vähän liian alas näköjään. Ei se mitään, ei oo millistä kiinni toi homma. Joo, mitähän sitten? Ei kai siinä. Otetaan toi sänkyhässäkkä tosta pois ja sitten ruvetaan mallailemaan tonne noita. Mut tosta tuli nyt ihan jees tosta. Mikä toi nyt on? Väliseinästä. Se vielä sitten jossain kohtaa kunnolla kiinni tonne noin, mutta sitä mä en tee vielä, vaan vasta sitten kun mulla on noin suihkuhommat tiedossa ja näin päin pois. Mutta jatketaan. Alunperinhän mä meinasin, että tää säiliö tulisi tähän näin pystyy, mutta sit mä ajattelin, että mitä mä sen siihen laitan, että sitten tänne jää tavallaan hirveästi niinku tilaa, mitä ei välttämättä käytetä mihinkään. Koska tuolta nyt ei nyt on niin mukava tänne alkaa kurkottaa. Niin nyt mä sitten päädyin sellaiseen, että mä laittasin tän tähän näin. Eli tähän tulisi siis kyljelleen. Normaalisti tää korkkipuoli pitäisi tulla ylöspäin, mutta toivotaan, että korkki pitää. Joo. Mutta sitä mä nyt en sitten ihan tiedä vielä, että toisinko mä kuitenkin tänne vähän edemmäs, näin. Ja sitten tänne sais tänne taakse vielä ton lämminvesivaraajan ja sitten ton vesipumpun. Tai laittaisiko lämminvesivaraajan jopa tohon väliseinäänkin. En tiedä. Täytyy ehkä vähän mallailla niitä
tohon, niin katsotaan miten ne sinne istuu. Tässä oli yksi syy, miksi tää väliseinä nyt oli tossa mun työn alla, että mä saan sen tänne kiinni, niin just että mä näen sitten miten näitä tänne laitan. Vesipumppu voisi tulla hyvin tähän näin. Noin. Mites tää varaaja tänne istahtaa? Se jäisi niinku sängyn alle. No en mä tiedä. Ei se tässäkään nyt ehkä niin hyvä. Tai no en mä tiedä. Ei välttämättä huonokaan on, mutta... Sitten jos se laittaisikin noin. Toi tohon noin. Täytyy tietysti myös vähän koittaa miettiä noita letkutuksia tai putkituksia. En tiedä. Jos se olisi tossa, niin sitten tää tulisi täältä. Täältä ton verran yli. Ei nyt paljon. 15 senttiä. Tähän jäisi sitten hyvin tollanen tila vielä vapaaksi. Ja tohon lattiatilaa ihan hyvin. Hyvin mihinkä voisi sit laittaa jotain. En tiedä. Vaikeita päätöksiä. No, ei nää nyt oikeesti varmaan niin vaikeita ole päättää vaan. Periaatteessa tää vois kyllä olla väliseinässäkin kiinnittää. Varaaja. No on siinä nyt se, että se tulee aika paljon yli täältä. Tässä suunnassa. En mä tiedä toisaalta haittaako se mitään, mutta. Mulla olisi haaveena, että tähän jäisi siis mahdollisimman paljon tätä leveyssuuntaista tilaa. Leveyssuuntaista tilaa niinku vapaaksi. Se minkä takia, niin no toki toi pyörien kuljetus, mutta mulla on siihenkin vähän ideoita ja niinku sellaista lastauskapasiteetin maksimointia, niin siihen liittyen on suunnitelmia, mutta niistä ehkä myöhemmin sitten lisää, kun tää joskus etenee tää projekti vähän pidemmälle. Täytyy hetkeksi laittaa oikein tuumausmyssy päähän ja katsotaan mihinkä mä näen tähän oikein pistä. No niin, kyllä mä nyt tulin siihen tulokseen, että toi varmaan tulee, tää nyt on tossa väärinpäin, mutta siis tulee varmaan tohon väliseinään kiinni. Tänne näin, pumppu tonne sen alapuolelle ja säiliö tohon paikkaan. Niin sitten tää tulee mahdollisimman eteen tää paketti täältä. Tämähän nyt ei ole optimaalisin paikka noin niin kun ajatellaan painopistettä, että tää on näin ylhäältä tää vesisäiliö, mutta se nyt on kuitenkin tuossa akselin yläpuolella suoraan niin edespäin. Eikä se nyt kuitenkaan ole kuin sen 80 litraa eli 80 kiloa. Nyt loppujen lopuksi kuitenkaan ihan hirveästä painoista puhuta, mutta toki mitä alempana se olisi, niin sen parempi. Mutta joo, noin mä sen kyllä varmaan teen. Sitten tää mua ärsyttää, kun mä haluaisin vetää tuolta vaikka sen putken, mutta tuolla on pokkauksia sun muuta just silleen, että siihen on aika ikävä tehdä sitä reikää. Toki alempana olisi tuolla täällä korkeudella, mutta täytyy se nyt saada ylemmäs se täyttöpiste kuin mitä toi on. Niin täytyy tehdä tosta kyljestä reikä vaan läpi ja siitä letkut tonne. Ei siinä sen kummempaa. Toki voisin tähänkin tehdä, että se täytettäisiin tästä kontin puolelta ja avataan ovi ja tässä on täyttöpiste, mutta kyllä se nyt mieluisampi on, että se tuolta ulkokaatta hoidetaan. Joo. Ton mä ajattelin, että mä vedän ton ihan reikanauhalla tohon kiinni tonne palkkiin, mikä tuolla onkin. Eiköhän se siinä pysy. Jos se ei pysy, niin sit se lähtee irti. Mut joo, kyllä se nyt tuollaisen reikanauhalle voi vetää vaikka kaksinkertaisena, niin kestää vähän enemmän sitten.
Mutta ei tohon pelkkään vaneriin ei viitti tollaista painoa kyllä laittaa kiinni ehkä. Tai no, mä tiedän, varmaan kestäisi sekin, kun laittaisi sen taakke vaan hyvät laput vaikka, niin ei kai siinä mitään. Mut joo. Täytyy alkaa suunnittelemaan sitä paikalleen noita kamoja. Mä en muistanutkaan tuossa äsken sanoa mitään, miten mä nyt oon näitä ajatellut noin niin kuin tehdä muuten, niin tosta on tarkoitus viedä tuolta väliseinän läpi putket suoraan keittiökaappiin ja siellä hanalle kiinni sitten ne, niin ne menee siellä kaapin sisällä, niin ne jää näkyville tai silleen saavutettaviin, niin näkee heti, jos niissä on jotain ongelmaa tai täytyy korjata jotain. Sitten suihkulle, niin täältä väliseinää pitkin putket tänne johkiin ja tästä näin sitten menee läpi reikä suoraan suihkukoopin, hana tulee niin kuin tänne niin kuin läpivienti se takapuoli, niin ne letkut kytketään sitten täällä kontin puolella siihen hanaan, niin sitten nekin jää suoraan näkyville. Sitten mä voin vetää täältä silleen, että ne kaataa koko ajan pikkasen alaspäin, niin sitten mä saan tonne tyhjennyspaikat helposti. Toki nuo letkut nyt lähtee irti noista pikaliittimistä niin helposti, että se nyt on sinänsä se ja sama, vaikka näppäisi sitten liitoksia auki jostain, saa ne tyhjäksi. Tai vaikka puhaltaisi paineilmoille tyhjäksi. Ja ton säiliönhän mä nyt saan sitten vaikka tuolla pumpulla lutkutettua tyhjäksi. Sitä nyt ei tarvitse miettiä. Tai vaikka lapolla tosta reiästä, jos se ei muuta keksi. Tässähän oli, kun mä oon laittanut tänne avannut, siis tässä on näitä läpivientejä vaikka kuinka, mitkä on niinku ummessa, niin mä oon nyt avannut sieltä tuolta yhden. Ja koska toi jää noin ylös, kun tää on nyt kyljellään tää säiliö, niin täällä sisäpuolella on toinen nippa, mistä menee sitten letku tänne pohjalle. Niin sinne ei jää tällaista, se on kuitenkin aika paljon vesitilavuutta, kun ajattelee tämän korkeuden, mistä se ei sitten saa sitä vettä. Niin, se on nyt silleen hoidettu, että ei jää käyttämätöntä kapasiteettia tuonne säiliöön. Joo, toivotaan, että liitokset pitää ja että toi korkki pitää. Ja tohon mun täytyisi tosiaan laittaa se anturi kiinni. Mä olisin laittanut sen jo, mutta mulla ei ole antureita, kun ei ollut sopivan kokoisia rosteriruuveja. Täytyisi hakea 5 millin ruuveet tosta Motonetista tai jostain. Tai pultit ja mutterit ja rikat, niin saa sen siihen kirrattua. Siihen tuli vähän sellainen vaahtomuovimainen toi tiiviste. Katsotaan sitten pitääkö se vai täytyykö vetää liimalla kiinni. Mutta kyllä mä nyt ajattelin kokeilla, että mä laitan sillä omalla tiivisteellään sen ensin. Ja katsotaan miten se pelaa. Jos se ei pelaa, niin sitten laitetaan liimat. Mutta olisi helpompi, kun ei tarvitsisi liimata. Niin jos se täytyy joskus ottaa pois, jos se vaikka hajoaa tai jotain, niin se liima irti repiminen on aina annelista. Mut joo. Ihan, siis mietin tosi paljon noita anturijuttuja yhdessä kohtaa, että miten mä ton teen. Ja ettiskelin siis kilkkeitä, että mä rakentaisin itse jonkun tollasen anturin, mutta sit tuli ihan sattumalta toi vastaan ja toi maksoi jotain 40-50 euroa jotain siihen väliin taisi olla. Ei kannattanut kyllä alkaa paljon itse rakentelemaan. Toi oli noinkin yksinkertainen juttu. Joo, ei siinä. Nyt mä alan laittaa kiinni lämminvesivaraajaa tonne varmaan ensimmäisenä. Ja sitten jatketaan noiden muiden kanssa. Mutta katsotaanpa mitä siitä tulee. Tähän varaajan kiinnitykseen ei tullut kuin tällainen peltilirppa. Se on koukut ja sitten se tulee niinku tänne näin. Niin, no en mä tiedä, kyllä kai se tossa luulisi pysyvän, mutta täytyy joku keksiä tähän päälle, että se ei pääse missään kohtaa sitten, jos tää auto pomppii jossain, niin tää hyppääisikin täältä koukuista irti, niin täytyy se miettiä vielä. Toki jos se laittaisi silleen, että tohon tulee toi palkki just tähän päälle, silleen, että se estää sitten, kun se on paikallaan se palkki, niin se ei pääse sieltä pois. Se voisi itse asiassa olla ihan hyvä ratkaisu niin.
niin tehdä tää. Niin sitten ei tarvitse tuohon ruuvailla mitään sinänsä ylimääräistä. Voi kyllä tulla vielä vaikka mitä muuttujia. Tää on vähän tällaista, kun tekee vaan, niin aina voi tulla jotain muutosjuttuja vastaan. Esimerkiksi nää nyt on ihan herran haltuun, että onko tuo johtojen läpivienti sopivassa kohtaa tossa vai ei. Mutta se on nyt siinä, muutetaan sitten jos tarvitsee. Joo. Täytyy hakea varmaan se palkki tohon ja sitten sovitella tätä tonne paikalle. No siihen se meni. Tohon jää just sopivasti nyt 5 milliä tähän rakoon, niin se ei silloin pääse tuolta pois. Joo. Tähän mun nyt ei tarvitse päästä tähän termostaattiin käsiksi, kun ääri harvoin, niin sillä nyt ei ole väliä. Voisi olla, että mä laitan tähän vielä pannan lisäksi, koska nyt tää tossa kiinnikkeessä niin se pääsee elämään tolleen, niin ei toi nyt ole ehkä paras mahdollinen systeemi noin. Meniks toi paikalle? Niin ehkä mä laitan sen, vaikka kyllä se nyt tietysti kun sinne tulee se vesi sisälle, niin painolla pysyy tossa varmaan aika hyvin, mutta ei nyt ainakaan suotta sitten hakkaa tossa mitään. Vetää siihen pannan vielä ympäri. Saapi olla niin. Laittelin tähän nyt letkut. Mä nyt vähän mietin, että viittiinkö laittaa edes näitä letkuja vai vetäisikö suoraan tuolla tarkoitetulla putkella tähän, mutta laitoin ne nyt ainakin tohon valeeseen. Ei mulla ole vielä liittimiäkään näihin sen enempää hommattuna. Tai on niitä tilauksessa itse asiassa, mutta ei ole tullut vielä. Niin katsoo nyt, että laitanko suoraan sitten ne tarkoitetut putket tähän vaiko en. Tässä on vähän ylimääräistä tässä mukana tulleessa, niin ei tarvitsisi olla yhtään ylimääräistä sellaista mitään lenkkiä tai mitään täällä, että tää pysyy mahdollisimman hyvin tyhjennettävänä, niin sen puoleen nää on vähän turhat, mutta mä en tiedä miten sitten, no ei se nyt toisaalta se vesi kuumempaa tuolla varaajassa, kun se on sitten siellä putkessakaan. En tiedä. Mietin lähinnä siis sitä, että miten se kestää se toi muoviputki tässä, mutta kyllä niissäkin nyt oli mun mielestä 80 astetta piti kestää lämpöön. Tää ei niin kuumaksi edes mene. Mä en muista, olisiko tää 70 astetta, ehkä vai 65 astetta itse asiassa on maksimit tässä hotboxissa. Vai mikä tää on? Kai tää oli hotti ja hotbox mun mielestä malliltaan ja merkiltään. Joo. Näitä oli siis 6, 8 ja 10 litrasia ainakin. Ainakin näitä. Mä nyt otin ton 10. Vähän mietin, että ottais vaan 8, mutta otin nyt sit kuitenkin ton. Hintaero nyt ei ollut niinku oikeastaan minkäänlainen, että lähinnä se oli se tilavuus, mikä siinä ratkaisi. Joo, mutta se on nyt siinä valeessa ainakin, niin mietin, täytyy se panta sitten laittaa vielä jossain vaiheessa, sitä nyt ei tässä kohtaa tarvitse, kun ei täällä juuri ajella, niin olkoon noin. No niin, nyt tää nyt olisi sinne päin edes hahmoteltu, niin laitoin tänne pumppuun vielä tohon sisäänmenoon suodattimen paikolleen, niin kyllä se näin tänne melkein asettuu, niin tästä tohon noin putki ja sitten tuolta lähtee ja tuolla haarotellaan niitä sitten sen verran kun tarvii ja sitten tohon ja sieltä ne sitten jatkaa tonne suihkulle ja keittiökaappiin ton seinän läpi.
kyllä se tossa varmaan aika hyvä on. Ja ei jää tänne sellaista hukkatilaa ihan hirveästi ton, kun ton pumpun laittaa sinne. Tohon se olisi helppo laittaa kyllä tohonkin, mutta sit siinä tulee taas se, että sit se tulee tuolta ulospäin. Ja sit letkut menee täällä pitkin ja niin edespäin. Niin kyllä se tonne minun mielestä kannattaa pistää. Mut joo, noi letkuhommat mun täytyy nyt vielä. Mä otan kyllä noin mukana tulleet letkut tosta mäkeen ja laitan siihen sitten liittimet. Liittimet, et saa käyttää noita, mitä mä oon ostanut, noin värilliset muoviputket, niin noista tulee muuten ihan hirveät kiepit tonne ja niitä ei saa ikinä tyhjäksi. Niin edespäin. Tiedä, onko tässä kamerassa jotain vikaa, kun musta näyttää koko ajan tässä näytöllä, että tää on jotenkin samee tää kuva. No, katsotaan. Toivottavasti teille näyttää on ihan okolta tää. Ei tarvi lähteä kamerakaappaan. Joo. Mitähän vielä? Ei tässä nyt kauheasti ole tehtävissä, kun en mä nyt voi letkuttaakaan sen enempää. Enkä laittaa täyttöpaikkaakaan, mutta oispa isompi talli. Olisi ihan mukava puuhastella kyllä sisällä. Ja tälleen talvella varsinkin, niin mikä sitä toisi tehdessä. Mut ei viitti tohonkaan sitä reikää kairata tohon kylkeen nyt tällä silkeleillä. Olisi kiva maalata se kuitenkin kunnolla sitten sieltä alta ja niin edespäin. Niin ei lähde ruostumaan. Joo. Kyllä tää tästä. Tän mä nyt laitan kyllä sillä pannalla kiinni tohon saman tien. Tuolta täytyy katkaista noin ruuvit, että mä revin itteeni niihin jatkuvasti, kun mä täällä touhuan. Mä nyt en vielä laita tuolla pannalla varaajaa, koska sitä nyt varmasti joutuu tässä poljaa vielä irti ja pois vaikka kuinka moneen kertaan. Olkoot se nyt noin. No ton vois ruuvata ehkä kiinni ton pumpun tonne periaatteessa. Joo. Mutta laitetaan nyt tuohon säiliöön varten se panta. Mun täytyisi imuroidakin tää puhtaaksi. Tää on aika täynnä kaikkea leikkuu roinaa tuolta sisältä. Mutta jatketaan. No niin, vesisäiliö olisi nyt siinä. Tuolla pannalla kiinni. Mä laitoin vielä tonne taakse. Näkyy tossa just. Laitoin sinne tällaiset vanerisoirot pystyy, ettei käy niin, että toi hinkkaa itsensä puhki noihin pultin kantoihin. Mutta kyllä mä sanoisin, että se ei tosta lähde kyllä yhtään mihinkään. Sitten jos lähtee, niin ollaan luultavasti muutenkin aika kusessa. Mut joo. Eiköhän se oo siinä. Laitoin sen nyt peltikattoruun päälle kiinni, kun ei tässä muutakaan ollut, mutta täytyy nyt katsoa, jos mä keksin siihen vielä jotain muuta, mutta kylläpä se nyt noillakin tietysti pysyy. Joo. Sitten mun täytyisi vielä tohon laittaa se anturi. Tohon täytyy hommata niitä liittimiä ja muutenkin liittimiä täytyy hommailla lisää vielä varmaan. Ja pumppu tonne kiinni ja niin edespäin. Kyllä se siitä. Mut joo, ehkä tää video voisi ruveta olemaan tässä. Seuraavalla videolla voitaisiin katsella varmaan vähän sähköjärjestelmää ja muutenkin noita elektroniikkahommia, että mitä mulla on tähän suunnitteilla. Mutta kiitos jos katselit videon tähän asti. Palaamme seuraavalla videolla. Moro!